No hei, Al-Saman Muhammad Talla, statin ammattilainen, opiskelija, suunhoitaja. Ja laulamme tänään Jardilin laulaa. Moi, täällä on Noor, lähihoitaja, sairaanhoito- ja huolenpito-opiskelija. Ja tänään laulamme Jardille. Moi, täällä on Talat, lähihoitaja, sairaanhoito- ja huolenpito-opiskelija. Laulamme Jardele. Laulamme Jardele. Mohammed ja muut, kertokaa, mistä tämä Jardele laulu kertoo? No, Jardele tulee Irakista, Mosulista, tosi vanha laulu. Ja siitä Jardele tarkoittaa, että se on ihan rakkaustarina. Jardele tarkoittaa kaunis tyttö. No, kiitos. بغشيش من عند أمه ما جانا